No niin, terve taas kaikille, niin kuin näette, Forza jatkuu, että ollaan tällä samassa paikassa taas, no melkein sama auto on kuitenkin alla, mutta nyt mennään vaihtamaan auto. En tiedä, tunnattaako tänäänkään mitta, koska nyt tässä nämä kolme viimeistä jaksoa on ottanut yhteen putkeen, niin ei ole tätä ehdotuksia silleen nyt mulla tässä saatavilla, niin nyt mennään tälle, mikä tämä homma nimessä on. Nyt vaan pitää nauhoittaa monta jaksoa putkeen, tai haluan nauhoittaa, koska on mukava nyt nauhoittaa. Ei ole ulkona vielä pimmeitä, niin on semmonen virkeä olo ja muutenkin ihan mukava päivä ollut, niin mikä siinä nauhoittaessa ja se on niin hyvä niin tälleen nauhoittaa varastoon näitä videoita, koska sitten kun tulee semmonen päivä, että ei huvita väsyyttä, niin sitä on video niin varalla siellä. Niin varsinkin jos se uppaa vielä kaikki se YouTubeen, sitten vaan julkaisee kun haluaa. Nyt tälle ahkera on, niin sitten voi huilatakin välillä. Sanotaanko näin. Mutta joo, nytten lähetään ottamaan joku randomi auto täältä. Pitäisikö Sierra tuunata tänne? Vaikka just sanoin, että en tuunaa tänään, mutta tämä Sierra kyllä näyttää niin hyvältä. Ford Sierra, okei. Enpä nyt tiiä. Onko vähän liian amismalli? No ei kyllä tuo amismalli varmaan on, mutta tuli ekana mieleen. Tää onko tuo ralliauto, en tiiä. Hetkinen, nytten täällä on jo Jaguarikki. Jaguaria on toivottu kommenteissa, mutta en muista mikä se on. Mitä mallia, en yhtään muista. Eikä se tuo E-tyyppi ollut, eikö F-tyyppi. Meillä on täällä E-tyyppikki, okei. Nyt on niinku valinnan vaikeus. Mikä on se auto tänne? Millä ajetaan vaikka esimerkiksi kilpaa justiinsa. Mini Cooperi. Tehdään Mini Cooperi. Nyt niinku oikeesti tuunattaa auto. Tuli suunnitelmiin muutos ja ruvetaan nyt tuunaamaan tämä tästä näin. Alun perin oli puhe, että en tuunaa, mutta nyt tuunaan, koska sattui silmään tämä niinku mestariteos. Nyt niinku lyhyvän tähän se kaikki mitä pystyy. Ihan tappiin suoraan sanottuna. Lyhyvän tähän niinku mikähän lyötäs, katsotaanpa. Ne oli vaan tämä AVD. Siellä on niinku korissa on in basketti. Joo, korissa on moottori, kyllä. Ja sitten niinku tänne vaan. Mikähän nyt näistä olisi hyvä. Kun on karjapuskuri, vähän liian massiivinen, ei. Lisävalot laitetaan nuo, vaikka onkin aika härskin näköinen. Lyhyvä rengas katolle, varakumi oltava aina, muistakkee se lapset. Jos kumi puhkee, puok riittää. Roiskella päät. Ei. Antaa roiskua nyt, rabatissa roiskuu tänne, mikäs tuo on? Onko tuo liesituuleti? Hehe, laitetaan tuokin katolle. Noin. Sitten lyhyvää Forza-renkkaat tähän totta kai. Vanteet saa olla nuo, näyttää ihan nätiltä. Niinku yllättävän hyvältä näyttää nuo vakiovanteet tässä. Sitten totta kai nämä täyteen. Jarrut parhaat, niin tämä pysähtyykin. Lyhyvän kilpajousitus siihen nuin. Rollbarit sitä kaikki tappiin. Ei laiteta painoa. Laitetaan paino pois, nuin. Sitten kaikki tää, nyt tästä kyllä tulee niin kova peli, että tällä pääsis varmaan kuuhun. S2, mitään helkkaria. Joo. Paljon löytyy teho. 500 kilowattia. Joo. Semmonen. Se on niinku noin, mikä sit oiskaan. Joku 600 eppaa, oisko. On kyllä aika niinku. Eikö tämä on vielä niin pieni auto? Tämä ei paina paljon. Tämä on tosi niinku pieni. Niin tämä on kyllä semmonen nyt peli, että tulee niinku lähtemään kumi ainakin. Ja totta kai kun Mini Cooperista ei ruveta värjäämään, tämä niinku perusväri on totta kai se paras. Joo, mitähän helkkaria. Tämähän lähtee. Joo. Nyt on muuten semmonen auto, että tällä jää ainakaan valossa ainakaan jää millekään autolle. On nimittäin niin nopee. Kiitos. No, mitä tapahtuu? Pelilläkaan ihan kunnolla tuossa. Joo.
Nyt tehtiin semmonen peto, että tästä ei mennä paluuta. Ihan niinku hullu peli. Niinku täällä voit jopa tappaa itsekin tämmöisellä autolla, kun lähtee ajaamaan oikeesti. Eihän tämä pysy hallussa ees. No kato ottaa, ollaanko rattimies vai nössö. Ja sieltä hyppyristä vettä juo kankkunen ja kiviajan läpi, nui justi, sä sitten mennä mehtään, menkööt. Joo. On kyllä vähän turha ärhäkkä peli. Mutta eipä se haittaa, hyvä vaan. Koska niinku aina toivotte, että laita teho, nyt on teho. Minnekä mä lensin nytte? Jaa, no ei mitään, homma jatkuu. Niitä vaan talon läpi, elä osu seinä! Ai, nyt sattu. Nyt tuli maalivauri jo ainakin, joo. Ja nyt lähdetään sitten ehtimään kilpailua. Nyt vaan ensin testata, miten tämä kiihtyy. Joo, aika nopeasti lähtee sataa se. Pari sekuntia, olisiko 2,5. Eli tosi nopeasti. Joo. Ja sitten kilpailuja. Onko kartassa meille mitään katukilpailua? Mistä niinku ei oltu saatu niinku sitä voittoa. Eli niinku täällä on 2, 3. 3 kappaletta, okei. Mennään. Mennään tähän. Tämä näyttää reitin puolesta aika hyvältä. On suoraa mutkaa kaikkea, niin mennään tähän nytte. Joo. Siitä vaan kilpailuun ja... Nyt sitten peukut pystyy kaikki. Tässä nyt ei välttämättä hyvin käy. No, se selvii kohta. Mainoskatkon jälkeen. No ei oikeesti. Ja niinku muilla on samanlaisia autoja. No, mikä siinä? Mennään. Se vaan kyllä on niinku hirmu kova kyllä kiihtymään tämä auto. Ja sit ei pysähy millään. Voi, mitä me oltais mennyt tekemään tässä pelissä? Ei tämä niinku... Tai voi autoksi sanoa, tämä niinku avaruussukkula enemminkin. Joo. On kyllä niinku ihan sairas peli. Tämä ei pysähy mitenkään. Jäi lausut puhelinkoppi! Hyvä. Hitoisellekin lyö ihan tyhjä ja rajoitinta hakkaa. Ja nyt näitä takana, niin muut rupee jäämään, kun mä oon niin tehokas peli. Tämä on niin äkäinen, että niinku muut ei mahan mittaa. Elää pyörää, luisua, sivuluisua vaan. Tein tähän alle. Joo, tää on sama jävä kuin tossa koen, niin ei tarvii vaihdella vaihteita ees. Mä tein kovin kovasti kulee, 2,5 sataa, mutta kiihtyy kuin raketti. Joo, nyt varovasti tulee tiukka. Mutka hyvä vähän käkkäriä varovasti. Ja totta, joo, hyvin luissuu. Ei mitään ongelma, nyt on niinku kisaa puolivälissä, eikö vaan. Nyt takaa rajoitinta vasten, tämä kuulostaa pahalta, mutta... Ei voi mitään, pakko on... Nuo karstatkin polttaa vielä pakoputkesta. Ja sitten vaihtuu taas toinen kaista, Sieltä vaan rampilta pois. Vähän sivuluisua totta kai. Nyt tulee sitten paha käännös. Tää vetää ihan niinku tälleen, katokke. Oi miten nätti sitten veetti itse tonne mehtään, no ei se haittaa. Se oli nätin näköinen. Tuommoinen pikku luisu. Ei tämä kyllä pysähy mihinkään. Niin kuin näette. No, voi. Se on voi. Nyt on kyllä tosi mukava peli, voin myöntää. On niinku ihan iteen innoissani. Tämä on niinku niin hauska ja samaan aikaan niin vaikea ajettava. Noin, kun tuonne vaan loota ja täältä tulee voittaja. Noin, se oli siinä. Tosi niinku helppo voittaja, mukava. Joo, mini 65, 222, 633, no niin. Niinku tuo auto niinku on tosi rumaa. Voin sanoa suoraan. Tuo rengas katolla. Ei sovi yhtään. No lisävalot käy ihan okei. Ei oo nyt hirveen ruman näköiset. Muuten auto on ihan ok. Ja sitten
me haetaan tähän kilpailuun, mikä nyt tässä on, koska nyt ollaan tässä valmiina, niin miksi ei? Nyt tämä on sitten katukilpailu, missä on muita autoja tiellä vastassa, niin nyt pitää olla varovainen. Nämä on yleensä sitä vaikeampia kisoja ajaa. No, katsotaan miten käy. Joo, yö ainakin on tottakai. Ajetaan yöllä. Eikä vaan uutta mattoa taas koukku. Muilla on niinku, muilla on urheiluvaudut. Mulla on tämmönen Mini Cooper, ei hittoo. Joo, nyt tässä mulla on yksi ongelma vastaan, mä tiedän mikä se on. Meillä ei ole suora vauhti tässä kisassa, mutta ei voi mitään. Pidetään hauskaa. Niin. Millä tuntuu pitää Mini Cooperilta tommosessa lampolla? Ei varmaan kovin hyvältä. Just ajut checkpointille. Miten vaan tässä kisassa pidetään hauskaa? Tämä voitto on mennyt jo. Tulee suora vauhtia niinku... Ei sitten yhtään. No mitään hittoa! Sieltä vaan. Nyt et pojat nautittaa. No, menikö ohi? No menihän se tietenkin lällällällällää, justiinsa näin. Totta kai se pilasi meidän viimeisen kiinoa. Täällä yksi tuli jäljessä, okei. No ei mitään, että hyvä kisa oli. Vähän vahakotti liian iso palaa tällä Cooperilla nyt. Tämä on hyvin luissuu kyllä. Tosi hyvin. Niinku tolleen vaivattomasti. Vedetään nyt vaan luisua tämä loppumatka sitten. Cooperilla luisua. Sieltä vaan. Nyt mennään tänne koppikuvakulmaan. Vähän vaihtelua taas. Kuulette miten moottori yskii. Nyt pysähy. Hyvä. Se meni ihan jees. Eikä vaan taas uutta vaihetta loottaa. Oi, kun puskee. Varovasti nyt se Cooperin kanssa siellä. Älä osu puuvi. Niin peräreikä nytten. Oltiin just niinku hyvällä vauhdilla, niin ajettiin puuhun. Vähän niinku auto alijohdastossa ei kääntynyt. Oi, siitä ajettiin kylkeen. Joo. Ja hyvin vettä alkaa. Katsokin miten hyvin nätisti menee luisua. Nyt on ruuhka. Selvittiin siitä hyvää. Vähän kolastin tähän alleen tuosta. Joo, kisa päättyy. Mika siltä ei oo yllätys todellakaan. Elä mene ympäri. Jäi checkpoint missä, no niin just. No, ei mahan mitään. Siihen vaan kakkarin kanssa, hyvin tulee. Kisa päättyy tähän näin. Kyllä. Se oli niinku täys fiasko, mutta tosi hauska kisa silti. Oli mukavaa, se on pääasia. Joo. Ja nyt ettei varmaan enää mennä kilpailu, vaan ajettaa vappa tai jo jakson loppuun. Teisattaa vähän autoa tarkemmin ja... Ei ihan saatu levua, mutta lähellä oli. No niin, eikö voit lähettää... Etäänkö luisua vaikka vähän kokeillaan? Ihan niinku tälleen... Extempore luisutaan. Mennäänkö sä hyppyistä tuota kallion päätä? Ei. Mennäänpäs kyllä. Nyt mennään tuonne. Kallion yliltä hypäättää ja... Nähdään miltä tämä lentää. Lähteekö kuuhun asti vaan ei. Vähän kyllä ainakin heittelehtii. No ei se mene ohi mennä. No antaa olla. Ei maahan mitään. Se meni ihan niinku... Tosi paljon ohi tuosta valuutti, niin ei tullut pennäkään tämä. Oi! Joo, ja puuhun tottakai. Ja puuhun vaan niinku nauro. Tuo osui meidän lääkkeen. No nyt ollaan tiellä sitten. Heti tuli kotosempi olla, mutta jos vertaan tuonne soratielle. Siitä vaan. Hyvin lentää. Ai. Noikeenpää, hyvä.
Ui, hyvin suttii. Tuolta vaan niinku auto ihan kyllä sairas. Kannattaa tietenkin tehdä samanlainen. Ehdottomasti suosittelen kokeilemaan kaikkia. Tämä on niin hauska peli, että... Tämä nyt niinku mennään luisua tuota ohi... Ohi tuonne mehtaan asti. Jaksaa. Pitää kans hakata kakkaria, että ei pidä tuonne mehtään. Noniin, se oli siinä se. Eikä vaan lähetä isolle kaupungille. Niin sieltä takaisin tielle jää. Nyt vedetään kaupungin läpi täysiä. No ei vedetä. Nyt. Ei menekään tuonne. No se meni, mutta oli liikaa vauhtia. Joo, vallu. Sitä otetaan takaisin haltuun se auto siitä. On kyllä niinku... Vielä kertaa sanoo, että on hullu peli. Ei voi muuta sanoa. Ihan vettää sanattomaksi oikein. Tämä on se niinku mitä jokaisen pitäisi pistä kokeilla tämmöstä autoa. Mennäänpä nyt niinku... Tänne näin. No mitä nyt tältä löytyy? Vai löytyy tältä mitään? Aha, terve! Otetaanko viivat paikka? No niin, menee eeltä. Kumpiko kiihtyy nopeammin? Tuo sun paska vai tämä? Paska quattro. On sieltä karkkuun, no niin. Mä jäin sinne pyörimään, nuolemaan nappeja, minä lähden tänne päin. Jäin sinne miettimään, että oliko se joku auto äsken. Hävisi niin nopeasti. Joo, eikö nyt tämä olla tässä tämän jakso. Tulipahan taas ajeltua Mini Cooperilla ja... On kyllä, vielä kerran on huippupeli. Ei oo kaunee, mutta tekniikka toimii. Ja on hauska ajia, niin se on pääasia. Niin joo, kiitos kaikille. Nähdään taas joku päivä tässä näin. En tiedä milloinka tulee sitten seuraava video, en osaa yhtä sanoa nytten. Mutta lähiaikoina totta kai. Ja näihin tunnelmiin on hyvä lopettaa. Täältä tähän se on, morjens!